Asiakkuusstrategian juju on katsoa asiaa out of box riittävän yksinkertaisesti ja uskaltaen tehdä valintoja. Tämä asia on kirkastunut vuosien mittaan useissa projekteissa. Tuotteita on suuri määrä ja asiakkailla erilaisia tarpeita. Niin helposti näemme liiketoiminnan omien tuotteidemme läpi inside out. Saada tämä ajatus kääntymään asiakaslähtöiseksi outside iniksi on haaste kaikille. Asiakkuusstrategia muodostuu segmentoinnista, tuotteista ja hoitomallista. Segmentoinnilla on kaksi dimensiota, arvo meille ja asiakkaan tarve. Tapoja jakaa pyramidi on kymmeniä. Kannattaa tunnistaa segmentit paremmin kuin kilpailija, mutta ei liian hienojakoisesti. Nouse helikopteritasolle ja näe kokonaisuus asiakkaan silmin. Ensi kerralla kerron segmenttien palveluista ja sitten hoitomallista.